Joo, tosiaan niin tämmöistä ruokaa kuin vokkivihanneksia, sipulia ja talouskylmys. Hän sekoitellaan tästä näin ihanasti. Sitten voitaisiin käännellä välillä. Suolaa tuolla kumminkin on siinä tähän aikaan. Aina kannattaisi maustaa etukäteen. Ei sitä nyt tällä jaksa. Päätä vähän suolaa ja mausteet makuun. Maistuu. Pippuria ei ole. Ei kun on. Antaa sen siinä hartaasti olla. No ei kuohan täällä näitä pippurisekoitus tommonen samanlainen. Varovaa ettei tuu liikaa. Noin, lopat siinä. Voi ottaa vähän mausteitakin aamusta, kun ottaa losetin. Eli tommonen systeemi. Kananmunaa vähän kaipais, mutta kun ei satu oleen. Ton kyljyksen päälle. Vaikka kaksi kappaletta, niin... Saatanan kun tää kai. Tosiaan. Tällään näin vähän tässä ja... Aha. Tuommoista ja... Sitten vois ehkä... Haittaa. Mä olin vihanneksiin ja tohon kaveriks kattoo miltä maistuu. Niin tämmöstä... Tätähän mä oon testoinut. Tää toimii hyvin aina. Tää sirakka, tämä näin. Mutta kun ostin litristä tämmöstä thai-kastiketta. Tämmöstä. Niin laittaa tohon vihanneksille tohon vokkilihasviitsiin. Laittaa tonne noihin päälle vähän kaveri. Ja totakin pitäisi testata jossain kohtaa. Illatulle naudanlihalle tai Texas. Mä testaan molempia. Sillähän se ratkee. Vertaa molempia. Onkin ihan eri juttuja. Joo. Antaa siinä vähän näitä olla kaikessa rauhassa näiden juttujen ruoka-ainesten ja ollasten. Ei tää nyt oo mitään oikein oppista pihvinpaistoa, mutta kyllä mä saan ainakin oman sun makuun hyvän saanut tolla lailla. Kääntelee ja vähän suolaa ja kääntelee ja suolaa ja suolaa ja kääntelee. Suolan kääntelyn suola, suola saatana. Joo. Mutta yksi sipuli, siinä on yksi kyljys ja puoli pussia vokkivihanneksia. Kyllähän noita vokkivihanneksia sitten kun haluaa ajan kanssa. Kyllä tuoreena kannattaa ostaa kaikki, mutta se on vähän tämä jaksamiskysymyskin välillä. Vähän nyt riippuu, mutta kyllä noikin hyviä.
näihin kuviin ja tunnelmiin.